Joo, eli Lehtola Johanna ja Tunsalon kaupungilta toimin siellä johtavana sosiaalityöntekijänä sijais- ja jälkihuollon puolella, mutta täällä tänään ehkä siitä syystä, että olen yksi niistä tulevista systeemisen mallin kouluttajista Varsinais-Suomessa, eli ollaan nämä kaikki paikalla tänään. Mä voin samalla esitellä ehkä nämä meidän muutkin pilotit, eli Salon kaupunki on yksi, ja sitten Turusta Jelena Suunitty on yksi kouluttajista, ja Raisiosta Koskela Riikka, ja sitten Outi tässä on ollutkin jo äänessä, eli Outi on sitten meidän neljäs tuleva kouluttaja. Ja Salossa pilotoiva tiimi on toi meidän avohuolto. Eli meillä on lähtökohta ollut tällainen, eli kun me keväällä tulevien kouluttajien ja esimiesten kanssa istuttiin tuolla aloitusseminaarissa Helsingissä, niin kauhun sekaisin tunteen ajateltiin, että ei hitto, että miten tästä selvitään hengissä, eli että pitäisi jotenkin saada asiakasmäärät sellaisiksi, että meillä olisi avohuollossa jokaisella sosiaalityöntekijällä vain se 20 asiakasta. Ja, muissakaan kunnissa varmaan rahaa ei tule ovista ja ikkunoista, mutta meillä on ainakin Salossa ollut lähivuosina hyvinkin tiukat vuodet, ja nyt ollaan jo niin kuin parempaa suuntaa menossa, mutta et semmoisella taustalla, että 53 000 väestöpohjalla taloudellinen kurimus ja 2009 vuonna toteutunut 10 kunnan kuntaliitos, minkä jäljiltä meidän lastensuojeluluvut on ollut noususuuntaisia koko sen ajan. Mutta tämä on meidän lähtökohta, missä me mennään, eli meillä on tämmöinen perhesosiaalityön palikka, missä on siis toi lastenvalvonta ja perheneuvola. Sitten meillä on uutena tämän vuoden alusta aloittanut palvelutarpeen arviointi- ja palveluohjaustiimi, eli Sointu, joka ottaa siis vastaan kaikki 0-100 asti kaikki mahdolliset ilmoitukset ja tekevät palvelutarpeen arviointeja ja virka-aikaista sosiaalipäivystystä ja tämän tyyppistä työtä. Sen lisäksi meillä on se avohuolto, johon kuuluu ankkuritoiminta ja sitten sijaisjälkihuolto, ja sitten meillä on perhekuntoutuskeskus Paavola, joka tarkoittaa siis käytännössä 7 paikkaista vastaanottoyksikköä ja 2 perhekuntoutusasuntoa. Sen lisäksi aikuis- ja vammaissosiaalityö, jossa on noin, mitä tuossa nyt näkyy. Mutta sosiaalihuoltolain voimaan tultua meillä ei ole tullut mitään muutoksia meidän organisaatioon, vaan käytännössä nyt sosiaalihuoltolain mukaisia asiakkuuksia on meillä lastensuojelun avohuollossa ja sitten tuolla aikuissosiaalityön lapsiperhetiimissä. Ja tästä me niin kuin lähdetään. Eli asiakasmäärä siellä avohuollossa on noin 300 asiakasta 7 sosiaalityöntekijällä. Ja asiakasmäärät on 43-56 asiakasta per sossu. Tuossa näkyy myös tuo meidän sijaishuollon asiakasmäärän on aika suuri suhteessa avohuollon, eli huostaanottojen määrän vuosikaudet on ollut aika korkeat, noin 25 uutta huostaanottoa per vuosi meillä tehdään. Ja sitten me ruvettiin miettimään, että mihin me nämä laitamme, ja sellaisella ohjeistuksella, että talousvaikutuksia ei saisi hirveästi tulla. Eli ollaan leikitty tämmöistä laatikkoleikkiä, me ollaan nimitetty sitä sellaiseksi, mutta se, mitä me ollaan tehty kesän aikana, on nyt se, että me ollaan segmentoitu meidän asiakkaita, ollaan lajiteltu heidät tällaiseen käytännössä kolmeen segmenttiin, eli pärjääviä ja tukea tarvitsevia asiakkaita, jotka jatkossa voisi olla sosiaalihuoltolain mukaisesti ohjaajan asiakkuudessa. Heitä olisi semmoinen 125. Ja nämä on siis meidän sisäisissä ohjeissa tarkemmin määritelty, että mihin niin kuin tätä selitettä ehkä enemmän. Yhteistyöasiakkaita, jotka olisivat jatkossa sosiaalihuoltolain mukaisesti sosiaalityöntekijän tehtäväkenttä, ja sitten meillä on nämä punaiset asiakkaat, jotka käytännössä jäisivät sitten lastensuojelun asiakkaaksi sinne varsinaiseen lastensuojeluun. Mutta, eli se, miten me ollaan ajateltu, että me pystyttäisiin sitä toteuttamaan, on se, että me luodaan tämmöinen uusi perhetiimin nimellä, me siitä nyt puhutaan, ja nämä on siis todellakin alustavia, että tämä meidän pilotoiva tiimi on täällä läsnä, että tämä ei ole nyt mitään faktaa, vaan jotain sinne päin. Eli, eli me eroteltaessa niin, että meillä on niin kuin systeemisen lastensuojelun avohuolto, jossa on käytännössä nämä 100 punaisella merkittyä tai 120 lasta, ja tuosta resurssista nyt, eli kun tämä tuntuu, että viikoittain vähän niin kuin muuttuu, että miten me niin kuin näitä palikoita tässä sit siirrellään, niin puuttuu nyt sit vielä se koordinaattori, mutta sellainenkin on tulossa. Eli
tässä uudelleenjärjestelyssä me ollaan tarkastettu sitä koko organisaatioa ja hyödynnetty semmoisia muutosvakansseja, mitä meillä on jäänyt tyhjäksi, kun on eläköitymisiä ja esimerkiksi sitä etuuskäsittelijäresurssia, mikä on siirtynyt Kelaan ja virkoihin vapautunut niin sanotusti, niin muutosvakansseilla pyöritettäisiin ja yritettäisiin saada se toimimaan näin. Ja sitten nämä meidän haasteet tässä on varmaankin, mikä tuossa nyt varmasti noista edellisistä ideoista jo kävi esikin, eli se resurssien riittävyys. Toinen on tämä aikataulu tälle pilotille, eli vuoden alussa meidän pitäisi jo olla niin pitkällä, että meillä olisi asiakkaat oikeassa tiimissä oikeilla työntekijöillä. Ja siinä on aikamoinen homma siinäkin, koska pelkkää paperinippua ei kuitenkaan voi toisen pöydältä vaan toiselle siirtää. Ja sitten toki toi yhteisten työskentelymallien luominen, mikä sitten tulee tämän pilotoivan tiimin kouluttamisen kautta. Ja vahvuuksina nähdään nyt tässä hetkessä sen, että meillä on innostunut tiimi siellä tulossa pilottiin mukaan ja sitten meidän johto on vahvasti sitoutunut myöskin siihen, että me tehdään paitsi pilotti myöskin, pyritään siihen, että meillä olisi pysyvä uusi toimintamalli tämän pilotin jälkeen, että ei palattaisi enää vanhaan ja sitten meillä on semmoisia haaveita siitä, että myös tämä perhetiimi ja myös sitten jossain vaiheessa sijaishuolto pääsisi mukaan siihen, että mekin tehtäisiin töitä systeemisen mallin mukaan. Mä en saanut edes 3 minuutin lappuun nousemaan vai sain? Okei, no niin. Eli kysymyksiä. Ei ilmeisesti. Eli minä kiitän sitten. Noustaan ylös. Mahtavaa, kiitos Johanna.